Ei sun ois tarvinnut. Pitäähän jonkun piristää sua ja myös Violaa. No sä ainakin ansaitsee hemmottelua tovan vaaren keskellä. Ja sä ansaitset irtioton sun huolista. Kiitti. Soita heti, jos Kristian ilmestyy. Totta kai. Heippa. Heippa. Mistä hitossa sä luuhaat? Mitä sä kuvittelet tekeväs? Nella ihan suunniltaan huolesta. Ja miksi? Koska sussa ei miestä tulemaan kotiin. Aiot sä pysyä piilossa ikuisesti? Mutta ulkomaille? Lavastaa sun kuoleman? Vai mitä hemmettiä sä oikein meinaat? Jos sä yhtään välität Nellasta, niin se palaat tänne vähän äkkiä. Tulla ihan kauhean ryysäs, että haluaisit tulla vähän jeesaamaan, ellei toi on ihan kännissä. Ei pysty.